Ei taas. Otetaan tähän vielä lyhyt toinen unboxingi. Nimittäin AOC:n ja Philipsin näyttöjä edustava henkilö kuuli, että meillä olisi tekeillä video peli-PC:n kokoamisesta. Ja he ehdotti, että voisiko sitä peli-PC:tä sitten testata tämmöisellä näytöllä. Ja mikä sieltä just ennen tuota, kun ihmiset lähti etätöihin, niin saatiin paikan päälle on tämmöinen AOC:n 34, CU34 G2X 34-tuumainen kareva pelinäyttö, jossa on sitten adaptiive synkkiä, on 144 Hz päivitystaajuutta ja muuta tämmöistä pelaajakansalle mukavaa ominaisuutta. Mutta tosiaan tutustutaan tähän sitten pikkusen lisää, kun saadaan tuo se peli PC kasaan. Avaan kuitenkin tämän, katon saanko mä siihen jalustan kiinni ja mitä muuta täältä laatikosta löytyy. Täällä on HDMI ja DisplayPort-piuhat. No niin, siellä oli ilmeisesti jalusta vähän jäänyt kanittaa siinä laatikkoon, niin se ei suostunut sieltä ulos valumaan ilman, että tuossa harrastin vähän joogaa lattialla. Mutta sieltä löytyy tosiaan jalusta. Tämän näköinen. Ja sitten tietenkin tämä kiinnitysosa näyttöön. Ja varsinainen näyttö Styroxin sisuksista. Tämä oli itse asiassa yksikseensä yllättävän kevyt. Taas nyt saadaanko me tätä ulos täältä hajottamatta mitään. Tää tekee unboxing-videoista kiinnostavia. No niin, sieltä se tulee. Tämän kokoinen, tämän näköinen laite. Ja kokoilen tämän jalustan tässä vielä. Ja niin kuin tuosta nopeutetusta pätkästä ehkä näittekin, ei ole vaikea koota tämä jalusta. Siellä on yksi ruuvi pohjassa, niin kuin aina, semmoinen isompi ruuvi, ja sitten tuo jalusta menee tähän ihan vaan pienellä kliksautuksella kiinni. Kivan näköisiä punaisia aksentteja tässä takapuolella, kuisteita, mikä tekee siitä tuota vähän modernin näköisen. Ja kaareva näyttö tosiaan, 34-tuumainen, niin tuolta se näyttää, kun vielä mitään peliä ei ole käynnissä. Sitten kun saadaan pelit kasaan, niin katsotaan tätä uudestaan.